No niin, tervepä tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jontuloksen ja tervetuloa uuteen videoon. Pari. Joo. Minä täällä taas, hei. Ja tervetuloa tosiaan uuteen videoon pariin. Tää on vlogihaastepäivä numero 27. Joo. Oho. Vähän kuva lakas, mut ei se haittaa. Joo. Ei näykö ei ennen maaliskuun loppua. Tää menee huhtikuun loppuun. Et joo. Kyllä. Huomenna on vissi viimeinen päivä tätä kuukautta. Ja joo. En mä millä ehdi tätä projektia lopettamaan maaliskuun aikana. Yps. Olisi pitänyt ehkä aloittaa jo maaliskuun ensimmäisenä päivänä. No, ei se mitään haittaa, millä aloittaa. Tämä projekti on 3. päivä maaliskuun. Epäilee, että se loppuu huhtikuun 3. päivä. Huhtikuuta siis. Että joo. Maanantai lähti nyt käytiin ja huomenna tiistai. Ja niin. Kyllä. Olisiko huomenna suikkupäivä, en tiedä. Kai se on sit suikkupäivä huomenna. Jep. Olen saanut hilsenkin pois. Käyttämällä yhtä hilset saippuuta. Mut joo. Olen näköjään vähän niinku poistanut mun paraa jo video vahingossa. Joo, mut joo. Mut hei, tää video taitaa olla nyt tässä. Se on moro!